Joo. En mä tiedä miten mun pitäis tää juttu aloittaa tai miten se pitäis palottaa. Joo, mutta mä kerron. Joo, se on niinku ehkä kerta kun näin verta vittu souli niinku verta vittu herta mitä vittu väri suora vittu vuora. Amir varmaan kuulee varmaan tiputtelee liputtelee hiputtelee mikki tässä vittu varmaan myy verta shitti. Se on niinku kiki the fucking nose. Sä sanot meiks se olis sykki. Mut sykki mut oikeesti varmaan tästä tyydystä itse. Amir varmaan pitää lähtee varmaan itää. Sen jälkeen sano lähtee katkee. Mä en tiedä mitä vittu tästä tyydystä tippuu. Koska Amir ei nosta oma ees vittu oma lippu. Sit kun tippu varmaan ei koskaan tee mitään vittu juttui. Koska juttu on niin vittu paskaa. Et osaa myydä vaan paskaa. Enkä koskaan vittu töissä ei vittu kiinnosta. Koska koulussa joka päivä 9 luokalla vittu opee ja vaiko vittu mikä oli kans sanois. Et mä oon Pekka nolla en koska eka mut Pekka vittu eka. Nyt varmaan kuljetaan rekkaa. Puri kilo ja lihoi vittu vedän ne vino. Ja sen jälkeen vie sun muijan vikin kino. Et en tiedä mitä vittu oikeesti kattoo. Ja sen jälkeen päätävän katko. Lempi vittu räppäri, häppäri tai jengeri, vendari, uutään klängäri, vittu slängäri, vittu bängäri. Ja sanat ei varmaan tarkoittanut mitään, koska ne menee vittu vinoon. Et en tiedä mitä vittu, se sytys varmaan tippu oikeesti. Tulee vittu monen sotku, et tää juttu alkaa loppu. Tulee vittu monen loppu. Ja oikeesti sä kytät pari vittu sakkoa, tästä tulee lakkoa. Ja mitä vittu, tää on niin vittu pakko. Et oikeesti tää on Amir Hassan. Mä vein koko kassan.